Tää kolmososa, niin mä unohdin siivota tän kentän. Mut siis tää on menossa jonnekin. Mutta muaskartelua. Ja se pitää kerätä tuon sivuun eikä laita roskaa. Noin. Sitten nämä. Pablo, sä et kuulu tähän. Missä muuten meneekö se sirulla? Mun mielestä jompikumpi meni tällä. Menikö? Meni. Toivottavasti. Olisiko se siru? Kiva, mun tää koota tämä ja sitten tämä. Nää kaksi. Mennään tälle. Noin. Noin, nyt tää kenttä on siivottu. Sitten pitää mennä etsimään Jemina. Mulla on ehkä arvelus, missä se on. Moi Pino. Ei oo täällä. Ei oo täällä. Mä kuvasin eilen pihan videon. Mut nähdään, että Jemina on löytynyt.